Kubicic. Ja Aatu Räty kiekossa kääntää siihen maalin kulmalle, tavoittelee jälleen vanhemman veljeksistä Lapaa. Pyörällä. Reilu minuutti Kärppien ylivoimaa. Mika Pyörällä. Kiekko viivaa Krejcikille. Tämä Pyörälälle. Pyörällä katselee. No Lammikko on jälleen tuossa neljön keskellä. Kiekko levitetään Aatu Rätylle. Uudestaan Räty. Ota löysät pois. Aku Räty. Aatu Räty. Ylivoimaa 45 sekuntia jäljellä. Aatu Räty hakee jo vähän itse laukausta, mutta me kiekko karkaa. Krejcik. Krejcik virittää. Aatu Räty vielä kääntää. Aku Räty ja siitä kiekko maaliin! Veljekset järjestävät! Nuorempi veli syöttää ja nyt Aku Rädyn käänty onnistuu. Ja hän tuo Kärpät peliin mukaan. Veljes kaksikolle liigauran ensimmäinen ottelu. Ja he ovat tehopisteillä. 18-vuotias Aku Räty maalin tekijänä. Syöttäjänä 16-vuotias nuorempi veli Aatu Räty. Ja numerot 3-2 Kärppien ylivoima maalilla. 37 sekuntia jää rangaistusta vielä taululle. Sitä ei tarvitse pelata. Ja tuo on se kuvio, mitä Aku Räty tuossa ylivoimassa yritti jo aikaisemmin. Nyt se kääntö onnistuu. 52-48 pelattu. Aku Räty liigauran ensimmäinen. Kiekko palautetaan välittömästi. Lähtee laukaus ja se on Aatu Räty, joka avaa liigan maalihanansa. Ja ottelua ei ehdi mennä kuin 2,5 minuuttia ja olipa räväkkä alku ja räväkkä laukaus 16-vuotiaalta Aatu Rädyltä. Mies, jota tänään tosiasilla eikä siinä Kolponen ehdi edes torjuntaliikettä juuri tehdä. Tässä se nähdään onnekkaasti kiekko siihen pomppiin ja meneekö vielä tolpan kautta peräti sisään? Kyllä se menee 10 pistettä ja nyt sitten paluu tuttuun halliin. Ja myöskin kauden avausmaali. Ja liigauran avausmaali on jo takana. Näin sitten seuraava paikka ja ei voi olla totta. Se on puolestaan velipoika. Aku Rätyn maaleilla Kärpät johtaa jo 2-0 ja nyt täytyy sanoa, että nyt on kyllä henkilökohtaista osaamista, joilla nämä maalit tulevat. Katsokaa. Ottelu toisessa erästä. Päädystä päätyy, mutta mikä pyssy lähtee? Aivan vastustamaton laukaus ohi. Niklas Westerholm ja Kärpät johtaa 0-2.